Mulla on tullut sellainen olo, että pitäisi katsoa pisan yli, ohi, läpi. Toisaalta sitten meillä on ollut menestystä siinä, enkä voi väittää, että Opettajankoulutuslaitos esimerkiksi miettii, kaikki Opettajankoulutuslaitokset ovat ylpeitä siitä, että tehdään jonkin, jollain tavalla oikeita ratkaisuja. Joku voi sanoa, että tämän hetken opettajakoulutuksella ei ole tekemistä sen hyvien pisatulosten kanssa, koska ajanjaksot eivät osu yhteen. Eli, eli, siellä on paljon vanhempaa kartia ollut opettamassa niitä, niitä, oppilaita, jotka ovat sitten tuoneet Suomelle sen menestyksen. Kymmenen pitää olla ylpeitä siitä. Mä oon tosi iloinen, että meillä on opettajat saaneet arvostusta sen myötä. On tosi mukavaa, että me saadaan perustella muille, jotka on kiinnostuneet ulkomaillakin suomalaisesta koulutusjärjestelmästä ja koulusta, saadaan perustella, että meillä on omia ratkaisuja. Me ollaan saatu ne tulokset vielä aika hienoilla tavoilla verrattuna mihin monet nyt kärkeen pompanneet maat ovat ja pienemmät Aasian alueet päässeet. Meillä on hyvin paljon hienommat systeemit mun mielestä siihen miten me ollaan saavutettu. et ollaan ylpeitä siitä, mutta ei ei rakenneta sen varaan, esimerkiksi notkahdusten varaan sitä koulun kehittämisen näkökulmaa. Se on tietenkin tärkeää, että meidän pitää katsoa sen takia yli ja läpi ja ohi. Pisasta, että on niin paljon muutakin. PISA on ihan hienosti rakennettu mittari, mutta se on yksi mittari ja tiedetään, että se rajautuu myöskin sen taustalla olevan organisaation OECD-tavoitteiden suunnassa.